ei ole muuten enää tosta urkista paljon paskaa. Urheilutalo on pistetty matalaksi. Se on enää ainut, mitä siitä on jäljellä. Niin kuin näette, niin kaikki on löyty matalaksi. Siihen on näköjään toi kauhakuorma-ajan kauha laitettu tohon oven eteen, ettei sinne pääsis, mutta kyllähän sinne pääsee. Eihän noita pysty estämään, jos oikeesti haluaa mennä vielä vanhoja juttuja verestään, niin sinne vaan. Tuollainen kauha tuossa paljon estää. Mitä siellä näkyy? Makkara. Joo. Mennäänkö syöttämään sorsia vähän? Voi voi, urheilutalo on matalan. Synkkää on, niin kuin näette. Niin joo enää. Ei joo enää urkkia. Urkki läks. Tää on kyllä synkkää ihan oikeesti. Oi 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 oi, makkara, kun se siellä haisee enää. Niin roskismakkara. Niin makkara, saatana. Sinne läks urheilutalo.